Katariina Lakuksen luona ja tänään laitetaan kestopigmentointi kulmiin. Ja mä kuvaan tän ihan jaksoksi YouTubeen teille, että näette miten tämä prosessi toimii. Ja tässä tulee myös tosi tärkeitä pointteja, jos joku itselle harkitsee tätä, niin kannattaa kuunnella näitä ohjeita ja sitten myös vierailla katarinalakus.com ja sieltä lukea, että kenelle tämä kulmien kestopigmentointi sopii. Mutta ihanaa, että tekin pääsitte seuraamaan ja toivotaan, että lopputuloksesta tulee upea. Nyt mulla on omat piirretyt kulmat tässä ja nyt aletaan sitten hommiin. Mä tiedän, että nyt sä oot käynyt lukea kotihoito-ohjeita ja se on erityisen tärkeää ennen kuin tulee tänne tai ylipäänsä ennen kuin lähtee varaamaan aikaa. Eli katarinalakus.com. Näiden 3D-kulmakarvojen alta löytyy varsinkin tärkeimmät on usein kysyttyä kotihoito-ohjeet ja paranemisprosessi. Et ne on hyvä sisäistää ennen kuin tänne tulee. Mutta tosiaan niin nimestä huolimatta, vaikka kyseessä onkin kestopigmentointi, niin tätä ei tehdä sillä lainausmerkissä vanhalla konetekniikalla, vaan tätä tehdään nimenomaan terällä. Ja mitään ei surise tai muuta, vaan kaikki tehdään ihan manuaalisesti. Siinä on semmoinen kertakäyttöterä, millä lähdetään piirtämään sit niitä karvoja. Mä olin tähän asti ajatellut, että se surisee. Oikeesti? No mä arvelin, siis melkein kaikki kuvittelee, että se on semmoinen. Se on semmoinen kynä, ja millä niinku oikeesti piirretään semmoisia kauniita karvoja. Sen takia se näyttää niin älyttömän luonnolliselta. Siis konetekniikassa ei ole mitään väärää, mutta se lopputulos ei välttämättä ole ihan just sitä, mitä mä esimerkiksi tykkään. Mä tykkään, että se näyttää mahdollisimman luonnolliselta, karvamaiselta ja ilmavalta. Eli nyt mulla on tehty sulle mahtavan näköiset kulmakarvat, jotta se pysyvyys taataan mahdollisimman varaksi, niin ehdottomasti sun pitää seurata nyt näitä kotihoito-ohjeita käsisydämellä niin paljon, niin hyvin vaan kuin mahdollista. Eli se haaste löytyy siitä, kun tehdään ihon avohaava, sinne laitetaan mustetta, niin se iho pyrkii parantamaan ja työntämään kaiken pois mahdollisimman tehokkaasti. Näillä me saadaan semmoinen lopputulos, että se lukittuu mahdollisimman tiiviisti sinne ihon alle. Eli niin tavallaan pysyvyys vaihtelee älyttömästi. Se, miten sä hoidat tästä lähtien, kun sä lähdet ovesta ulos, on yksi suurin ja tärkein asia. Plus tietysti geneettiset ominaisuudet. Jos on vaikka hirvittävän rasvainen iho, niin se ei välttämättä taas pysy niin hyvin, mutta taas niille, kenellä on vähän hyvempi iho. Kyllä, mitä todennäköisemmin. Imasee sinne. Kyllä. Kun sä lähdet täältä, niin ensimmäisen vuorokauden aikana nyt ei saisi ollenkaan kastella niitä kulmia. Jos sä loput leikit, mitä todennäköisesti sulla on vähän, pyyhit pois sieltä. Yes. Suosittelen muutenkin välttämään rajoa suihkuttuna ja lämpimiä suihkuja nyt viikkoon. Toi hikoilu, mä treenaan. Joo. Pitääkö mä olla treenannut viikko vai sitten silleen kevyesti? No mä melkein sanoisin kriittisimmät on 4-5 ensimmäistä päivää. Joo. Ja sit kannattaa melkein pitää, joo. Sitten kannattaa pitää kiinni sen takia, koska kun sä lähdet treenaamaan, niin pintaverenkierto aktivoituu niin paljon, että se lähtee puskee pois. Yes. Ei ole mitään ongelmaa, sen kun me treenaa niin paljon kuin tykkäät, mutta se, tavallaan se lopputulos ei ole välttämättä niin suosittu. Joo, mä treenaan vaikka kevyemmin. No joo, semmoista body-tyyppistä treeniä, 1 liike ja 5 minuuttia taukoa. No esimerkiksi, joo, se kuulostaa hyvältä. Yes, sitten pitäisi muistella aina laittaa hoitovuodetta säännöllisesti, eli multa saa mukaan nyt tommosen mikropigmentointi, eli tähän tyyliin tarkoitettu oma hoitovoide. Eli onko joku asiakas, että ei vaikka halua ostaa sitä? Mä suosittelen sille, että se kannattaisi kaikki. No melkein kyllä ehdottomasti suosittelen, koska Bepantene on tavallaan ihan ok, mutta se taas tekee sit semmosen, sitä eläinrasvasta tekee kalvan kasvoille, niin sit saattaa tulla sitä rupea. Niin sä et välttämättä halua sitä rupea sinne kasvoille. Ja sit täällä on semmoista voidetta, että se on kuitenkin kirkasta ja se näyttää sitten, että sulla on vaan liikaa kulmarapakeita. Joo. Yes. Sitä on puhtaan käsin luonnollisestikin. Ja kesä tulee, toivotaan, tai menet sinne Espanjaan. Toivotaan. Kyllä. Niin, käytät vähintään plus 30 aurinkosuojakerrointa. Se on aika tärkeää. Ei siinä mitään, ei ne kulmat räjähdä auringosta eikä mistään, vaan ne haalenee. Meikä et saa nyt siinä vaiheessa, kun on paranemisvaiheessa. Eikä tarvinkaan. Mutta se kannattaa pitää mielessä, että pigmentointi ei ole ensimmäisen kerran jälkeen täysin valmis. Ajattelet sä niin, että se on niinku sun ja muun tämmönen kokeilukerta ja tutustumiskerta. Seuraavalla kerralla me saadaan se viimeistään lähes loppuun saakka täydellisesti. Mutta myöskin niinku katsojienkin on hyvä tietää, jos on todella tummaa, leveetä, tiivistä ja rehevää, melkein vaatii vielä se kolmannenkin kerran. Et se kannattaa vähän pitää mielessä. Mä en halua ihan ei Mä veikkaan, että päästään kahdella. Hyvä. Yes. Päästään aloittelemaan. Ihanaa. Tästä tämä lähtee.
siinä mielessä oli hyvä, kun sä olit meikannut, eli mä näin nyt minkälaista muotoa sä haet. Ja sulla on siinä mielessä sullahan mielettömän hyvä tämä oma karvoitus täällä näin. Eli silloin kun on selkeät kulmakarvat, niin on ihan turha lähteä piirtämään. Jos sulla on täällä kulmakarvat, niin eihän mä sulle tänne tee niitä kulmakarvoja, enkä tee tonne. Hei, mä haluaisin semmosen yhdistetyn. Juuri näin. Eli silloin mielellään seurata tätä luonnollista rajaa, mitä sulla on, ja mun mielestä sulla on aika selkeä ja helppo. On. Tässä vaiheessa mä yleensä myös niinku jumpautan vähän asiakkaan otsaa, eli nostapa niin ylös kuin saat. Mä merkkaan täältä nyt nämä korkeimmat kohdat. Nämä on niinku tärkeimmät, eli silloin kun on voimakkaat lihakset, niin ne pitäisi ottaa nyt huomioon. Sitten kun on tämmönen kiva mittari, niin tämän mukaan sitten pääsee katsoa aikuisten oikeasti symmetrisesti, että missä on. Mielenkiintoinen. Tehdään aina, tai mitä mä teen yleensä, niin mä piirrän noita mahdollisimman symmetrisesti kulmakarvat, mutta joka tapauksessa aina siinä välissä istutaan asiakkaan kanssa yhdessä, koska esimerkiksi Ilonallakin nousee aika kauniisti tää toinen puoli, mutta me nyt päätettiin se, että annetaan se ominainen osa hänestä, niin kuin jätetään se luonnolliseksi, eli ei lähdetä turhaan madaltamaan sitä. Eli silloin kun sulla on neutraali asento, neutraali ilme, niin ne on samassa kohtaa. Sitten kun sä puhut ja poseerat kameraan, niin tää todennäköisesti nousee ylös, mutta se on kyllä ainakin mun mielestä erittäin seksikästä. Se on pääasia. Minä sanoin niin, koska mikä sai sen? Niin, nyt kun on saatu malli ja iho on vähän ropsuteltu auki, niin tähän laitetaan nyt puurupetta. Odotetaan ihan pieni hetki ja sit mä aloitan. Tää niinku sattuu, mutta ei silleen, että sitä ei kestä. Rento, tuima, jes, hyvä. Ja pyöräytä ihan vähän tuohon yläpuolelle, eiks niin? Sitten se olisi vähän symmetrisempi. Niin sit se on kyllä tosi makea. Hyvä. Tyytyväinen asiakas jo nyt, vaikka ei ole vielä edes valaa. No niin, nyt saatiin vihdoinkin tämä projekti kasaan, eli kutsun tutustumiskierrokseksi, eli katsotaan sitten kun sä tulet taakse, että paljon sitä on jäänyt sitten oikeasti sisälle ja kuinka hyvin sä hoidat niitä. Joo, mutta mä yritän. Lupaat rasvata niin mä yritän olla edespäin. mallioppilas. Kyllä. Eli sun sanojen mukaan tuli täydelliset. Pyritään täydellisyyteen joka kerta, eikö vaan?